Wunderkammer. Renesanssin aikana syntynyt omituisten esineiden kokoelma, joka saattoi sisältää luonnontieteellisiä tai uskonnollisia objekteja, taidetta tai antiikkia. Wunderkammerit nähtiin maailman pienoiskuvina. Historian myöhemmässä vaiheessa wunderkammerit kehittyivät museoiksi. Mua pyydettiin kuratoimaan Wunderkammer-tapahtuma. Ajattelin, että tämähän on hyvä juttu. Voi pyytää kaikki kaverit bileisiin. Ja vielä niin, että antaa jokaiselle vapaat kädet tehdä sellaisia asioita, mitä eivät missään nimessä tekisi omissa konserteissaan. Mä myös halusin, että niitä eri tiloja ja saleja, mitä musiikkitalossa on, tavallaan väärinkäytetään. Esimerkiksi Sonoressa sirkustaiteilijat kohtaavat muusikot. Se voi olla esimerkiksi duetto jonglöörin ja pianistin kanssa. Eli jonkataan Bachia tai vaikka liidetään taivaalla haitarin säestyksellä. Äänen lisäksi Wunderkammerissa on panostettu visuaalisuuteen. Eli Merja Nieminen tulee tekemään Blackboxiin tällaista reaaliaikaista 3D-animaatiota ja ainakin Rinneradion levyjulkaisukeikan yhteydessä tätä visuilua tapahtuu. Mä haluan tarjota ihmisille hienoja konserttielämyksiä, hyvät bileet, mukavaa yhdessäoloa, yllätyksiä täynnä.